No heissan. Puhutaan pikkusen karhuista ja karhun aisteista ja karhun käyttäytymisestä ja niistä mahdollisista kohtamistilanteista ja siitä, miten niitä voisi välttää. Karhu on hyvin oppivainen ja älykäs eläimeksi. Se pystyy yhdistämään paljon asioita ja päättelemään selvästikin niiden syy-seuraussuhteita. Ja esimerkkinä tästä vaikka se, että se selvästi tiedostaa, että siitä jäpi jälki, tai sitten se ymmärtää sen, että sitä metätetään. Tästähän on tutkimuksiakin ihan olemassa. Mutta vaikka se olisi miten älykäs, niin silti se on vaan eläin, ja eläimethän käytetty pitkälti niiden aistien ja vaistojen varassa. Karhun suku käyttäytyy niiden vaistojen varassa, mitä evoluutio on sille opettanut, ja niiden aistien varassa, mitkä sille on kehittynyt. Ja karhun aistithan on erittäin hyvät. Varsinkin karhun hajuaisti on käsittämätön. Jos koiralla on hyvä hajuaisti, niin karhulla se on viety vielä ihan oman luokkaansa. Karhu pystyy haistamaan joku haaskan tai saaliseläimen tai ihmisen, niin todella pitkän matkan päästä ihan hyvin pienien viitteiden varassa ja pystyy luomaan siitä edellä olevasta maailmasta niin äärimmäisen tarkan kuvan pelkästään hajun perusteella. Aivan täydellisen tarkan kuvan. Se käsittää ihan kaiken, mitä siinä eessä on. Eli karhu elää hajujen muolimassa. Karhun kuulo on kanssa aika hyvä, mutta ei läheskään sen hajuaisti veronen, mutta kuitenkin tosi hyvää. Se pystyy kuulemaan muun muassa ihmisen kävelyliikkeet niin todella useiden satojen metrien päästä maastossa ja tarvittaessa pystyy reagoimaan melko pieniin luontoon kuulumattomiin ääniin. Monesti kuitenkin näyttää siltä, että kun karhu esimerkiksi valokuvaa tai seuraa, niin se ei välttämättä välitä juurikaan ihan hirveästi kuulemista asioista. Että kuulo aistille vahvistukseksi se monesti tarvii sen hajun. Vahvistuksen siltä vahvimmalta aistilta ja silloin se niin kun pystyy rekisteröimään tai välittämään niistä asioista. Tähän varmaan vaikuttaa se, että karhu on ravintoketjussa niin korkealla, että se ei tarvitse säpsähellä ihan pikkuasioita, niin kuin esimerkiksi hirvi, joka säntää silmittömän pakkoon heti, kun se kuulee jotakin, mitä se ei tunnista, ja pieniä rasahuksia säikkyy metässä. Karhun näköaisti on varsin kehno. Monia semmoisia tappauksia on miulla, joissa on pystynyt ihan selvästi piättelemään, että karhu ei voi erottaa muutaman kymmenen metrin piästä, niin paikallaan seisovaa tai kohti kävelevää miestä ensinkään, varsinkin jos olet mehteen vasten seisomassa. Että oikeastaan kaksi semmoista hyvää esimerkkiä tullut mieleen näistä, niin missä on kaikki nämä asiat ollut havaittavissa. Ensimmäinen oikeastaan muutama viikko sitten niin kyttäsin yhdellä kulkupaikalla karhuun iltasella ja karhu nousi tielle. Olin erittäin hyvässä tuulessa karhun nähen ja karhu nousi tielle ja tuli semmoisen 30, ehkä hiukkasen pielle, 30 metrin matkaa nousi tielle ja pysähtyi keskelle tietä ja pitkä aikaa kahto minuun päin. Mutta ei selvästikään pystynyt erottamaan minusta tieltä ja laskeutui mehtä ja 3 vartin päästä katoin selkäni yli, niin sama karhu oli noussut minun omien jälkien päälle minun selän takana. Ja nyt tullaan tässä karhun hajuaistissa, niin tullaan semmoisen mielenkiintoisen seikkaan. Monesti kun karhu haistaa ihmisen maastossa tai ihmisen jäljet, niin karhu saattaa lähteä uteliaana selvittämään, että mikä siitä oikeasti on männy ja mitkä se aikomukset on. Eli se lähtee ajamaan sitä ihmisen jälkeen, kun jälkikoira konsannaan. Sitten kun se jonkun matkaa seuralle sitä ja se piässee perille sitä kulkijasta, niin sitten se vähiäni luiskahtaa omille teilleen siitä. Ja kun taas sitten, jos karhu esimerkiksi yrittää kytätä ja karhu haistaa ihmisen ilmavainolla, niin ei se sitäkään hirveästi säikähä, mutta silloin se väistää heti sitä, selvästi sitä hajukentän laittaa myöten kauemmas ja ohittaa sen hajun lähteen. Tämä toteutuu tässäkin. Karhu hajaamielisen näköisenä meni minun jälkien yli sillä taempana ja mikä nyt ympäri kameran kanssa valmiiksi. Ja se meni mehtään
Ja hetken päästä se palasi lähempää siihen samalle jäljelle. Ja lähti kulkemaan sitä jälkeen pitkin minua kohti. Ja semmoisen 3-40 metrin välille oli matko, niin se pysähtyi, se oli karhulle liikko. Se jäi korvat pystyssä tuijottamaan minua päin. Ja selvästikään se ei vielä silloinkaan oikein tiennyt, että onko tuossa jätkä, mutta kuitenkin sen verran arveluttava tilanne se oli, että se vähiäni meni mehtä ja hyvin nolon näköisenä. Minä silloin mietin, että eihän se karhu onneton voinut tietää, kun minä joka ilta polkupyörällä ajanut siitä, että onko se Tuomo taas ajanut pyörällä tuonne, vai onko se jäänyt tällä kertaa odottamaan siihen. Toisen kerran minä kyttäsin tuolla pellolla karhu ja sitten näin, kun karhu tuli kiviraaniosta siihen pellolle vähän kauempaa, ja mistä siellä oli matkoa vähän turhaa, että hyviä kuvia saisin, niin minä läksin hiipimään suoraan kohti sitä karhua hyvästi tuule alla. Se karhu ei reagoinut oikeastaan minun kohti kävellyn millään tavalla. Minä pesin semmoisen noin 40 metrin siihen karhun, ihan siis avoimessa maastossa pellolla, karhusta. Ja se välillä painoi päätänsä alaspäin ja kahtoi hirmu tarkkaan, tuijotti, napiitti minun pikkusilmillään siinä. Ja välillä se kohottautui pystyy huojumaan siihen ja yritti vetten vainnu ja kahteli minun päin. Mutta kun ei saanut varmistusta, niin laskeutui alas ja jatkoi sitä syömistä. Ja minä kerkisin sitä melkein 20 minuuttia seurata siinä, ennen kuin se sitten se lähti kävelemään minun ohi ja koko ajan tuijotti ja seurasi siinä, että mikähän tuossa on tuossa pellolla. Ja sitten se tuli sivutuulle ja haistoi minut, niin sitten sitä kyllä kaveria viettiin. Se melkoisella ryskillä panui sen lepikko ja öhkäminen kuului vielä pitkän matkoon sen jälkeen, kun se ryskekki oli loppunut. Että se närkästyi kyllä hyvin paljon sitä yllättämisestä, mutta se oli hyvä esimerkki sitä karhun kohtaamisesta, että minkälainen se voi olla. Todennäköistähän on se, että et ikinä törmää maastossa karhuun ollenkaan, vaikka kulkisit minkälaisilla karhumailla. On paljon ihmisiä, mitkä on 70 vuotta saattanut liikkua hyvillä karhumailla, eikä ikinä nähnyt karhusta villaastakkaan. Karhun kohtaamisen anatomiahan tavallisesti on sellainen, että sinä et ees tiedä, että sinä kohtasit karhun. Taikka sitten se voi olla semmonen, eli karhu on havainnut sinut, on päästänyt sinut kävelemään ihan läheltä ohi ja on maannut jossain kuusen perseessä ja nostellut päätänsä vähän ja kurkistellut siellä. Ja sitten kun olet mennyt ohi, niin se joko jää makkaamaan siihen, taikka sitten se käpi haistelemassa jäljet ja vähiäni hipsii pois. Vaihtoehtona voi olla myös se, että kävelet liian lähelle karhu ja karhulla pitää pokka, niin se silloin se lähtee vähiäni lipsehtimään sitä karkuun. Tutkivat takavuosina karhujen käyttäytymistä kepsikarhulla, niin enpä muista sitä tarkkaa määrää, että montako makkuupaikkaa kävivät tottemassa, niin silti eivät koskaan päässeet näkemään sitä kyseistä karhua. Että se kertoo jo paljon siitä, että onko se miten vaarallinen vai ei. Sitten jos tilanne aiheuttuu siihen, että karhu ei ole jostain syystä ollut niin huolimaton, että ihminen pääsee sen näkemään, tavallisesti siinä vaiheessa, kun sinä huomaat karhun, niin karhu on jo hävinnyt paikalta. Tästä kertoo se, että nämä kaikki karhun kohtaamiset minullakin metässä, niin jos ajatellaan, että minä olen tuottamuksellisesti yrittänyt valokuvata karhuja ilman kojuja monissa paikoissa, niin no en ole kyllä hyvin monta kertaa kerinnyt edes kameraa nostaa, taikka sitten on vaan tullut sellainen epämääräinen suttu, että se karhu on vilahtanut jossain ja kuvassa ei enää mitään, mutta kun heilahtanut tarisukko. Eli ne on hyvin hätäisiä. Sitten ne varsinaiset kohtaamiset. Ja niissä tilanteissa ei tarvitse tehdä mitään. Silloin tulee semmoinen olo, että voi jumalauta, minä näen karhun. Ja menet kotiin selvittämään hengästyneestä, että miten hieno oli, että uudestaan haluan nähdä. Ja näinhän se menee, että mitä enemmän niitä näet, niin sitä vähemmän ne jännittää ja pelottaa. Sitten jos se tilanne on semmoinen, että se karhu ei jostain syystä hoksaa miestä, taikka sitä marjastajia, kun sinä kävelee, niin karhullehan tulee, on syytä ilmoittaa hyvissä ajoin, että tiellä ollaan. Siihen riittää tavallisesti pikkuinen rykäisy, taikka minä itse olen aina mieltänyt, että jos mulle sattuu hölmökarhu vastaan, niin minä sanon sille jossain vaiheessa matalalla äänellä, että hei karhu, että tieltä tulla, että pitäisikö jommankumman väistää. Tavallisesti se aiheuttaa sen, että karhu lähtee. Jos karhu on jostain syystä niin pölyjä, että se ei tajua lähteä siitä, niin silloin sillä se voi se syy olla se, että sillä on
esimerkiksi ne penikat siinä piilossa, taikka sitten sillä joku haaska, mitä minkä takia se ei poistu, taikka sitten se muuten vaan on tyhmä ja väliinpitämätön, niin semmoista tilanteesta on syytä poistua samaa reittiä, mistä tulitkin, niin pikkuhiljaa peruuttamalla ja rauhallisesti karhulla jutelleen. Ja jos karhu on niin hölmö, että se vielä seuraa, niin sillähän kannattaa tietenkin puottaa siihen matkan varrelle ehkä vaikka se marja ämpäri ja käydä sitten myöhemmin hakemassa se pois. Mutta tilanteessa voi myös tehdä sillä tavalla, että karhu voi komentaa kova äänne, jos se ei muuten tajua lähteä siitä. Monesti se viimeistään siinä vaiheessa herevä ja säpsähtee ja lähtee helvetti. Tässä melkein samassa paikassa kävi mulle muutama kevät sitten sillä tavalla, että me kävelin tuota tietä pitkin iltaisella karhun kanssa ja, tai koiran kanssa. Ihan tyyni ilta oli ja sitten koira rupesi ajamaan liinassa. Liinassa oli mulla siinä niin tiellä jälkeen ja minä sitten hoksasin, että tässä on ihan verskit karhun jäljet. Ja sitten se alkoi vähän jo ilmasta otteen. Minä ajattelin, että on se, että saattaa olla karhua aika lähellä tuossa. Ja sitten etumaastosta kuului helvetin semmoinen selkeä rasaus. Minä silloin arvelin, että karhu varmaan kuvitteli tätä meikäläisen kävelyääntä, niin kuin, että sillä olisi toinen karhu. Ja se ilmoitti olemassaolosta. Sitten minä ajattelin, että katsotaan, miten tässä hommassa käypi. Ja koira ei kuulu sitä ääntä, niin minä siirryin tien syrjäläksin kävelemään hiljaa lähemmäksi vaan. Ja kohta se rassotti uudestaan. Ja aika avoin maasto oli pikkuinen kumpare siinä eessä. Ja tulin siihen kumpareen reunaan, niin silloin siltä ryntäs karhu sieltä vasemmalta käältä sitä kumpareen takkaa. Veti 20 metrin päästä ohi ihan saatanan lujaa vauhtia tällä kertaa. Että näkyy vaan tassun pohjat, kun se viihtäisi sitä ohi ja lähti juoksemaan. Ja no mietin tietenkin, kun koira hoksassa ja niin kuin vapeto oli perä, niin hyppäsin sen ravin taakse, että juoksen vähän matkaa perässä ja vejätän sitä vähän sinne. Että jos näkisin vaikka siinä risukoreinassa uudestaan sen karhun juoksemassa, niin tämä karhupa oli vähän pöljensutiakka, eli kiima ollut aluillaan silloin, niin eipä se ollut lähtenytkään mihinkään. Se istui siinä 30 metrin päässä ja siinä kahteli olokasa yli minua tälle hyvin närkästyneen näköisesti ja maris vaan siinä istuissa. Ja koira rupesi haukkumaan liinasta ja minä arvelin, että perkele tästä pitää ehkä raivattu pois ja mettäivy vähiäänin tielle, niin karhu seurasi siihen sivulle. Mutta sitten yhäkin, minä muutaman kerran sille kova äänne ilmoitin, jotta nyt pitää ehkä jommankumman hävitä tästä paikalta. Niin kaikki ihan täysin hiljeni ja sen jälkeen näkynyt karhusta villausta. Että sitten se niin tajusi, että perkele ukko se mahtoi olla tuo, että nyt tästä pitää lähteä tästä paikalta pois. Karhun kanssa maastossa, kun ollaan niin karhumailla, niin on huomioitava, että karhu itsessään ei ole vaarallinen, mutta jotkut tilanteet karhun kanssa voi olla semmoisia vaarallisempia. Eli karhuhan ei tietenkään pitäisi yllättää. Ja maastossa kulukissa pitää antaa karhulle aikaa. Se tarkoittaa sitä, että kun maastossa kulettaa, niin kannattaa pitää ääntä. Liikkuu sille jonkun toisen karhupelekosen kanssa, jolloin sitä ääntä syntyy luonnostaan. Ja ainakin tulee turvallisempi olo. Ja jos ei ole kaveri eikä ilikke laulla ja huastella sillä äänne, niin sitten voi pitää vaikka kännykässä radioa vielä taskussa ja vähän välillä kollautella vaikka sitä marja-ämpäriin johonkin, niin todennäköisesti se karhu ei ikinä näyttäydy. Yksi hyvä suositeltava asia tietenkin on se, että vältetään liikkumasta hyvin tiheissä paikoissa, koska karhu menee päivämakkulle tuonne ojan varsiin ja pusikoihin ja helvetin tiheisiin taimikoihin, niin pysytään avoimissa maastossa, missä nähdään pitkälle ja on sitä aikaa taas, jolloin siihen voidaan reagoida siihen tilanteeseen. Ja tietenkin kolmas tärkeä asia on se, että annetaan karhulle aikaa varautua myös hajuaistilla, että valitaan reitti usein sillä tavalla, että liikuttaan tuulen päällä, jolloin karhu pystyy kauempaa ottamaan jo Uko, nyt tullaan niin kova vesi saa, että pidät tähän pieni taako. Toivottavasti sattuu tuo kamera samaan kohtaan, missä se oli ennen tuo vesikuuro. Kun puhutaan sitä karhu kehnosta näköaistista, niin se näkö, se kyllä itsekin tietää sen, että se näkö on huono. Ja näköaistille se ei kyllä paljon vahvistuksia tarvitse. Että jos tilanne on karhu osalta päättynyt niin nolosti, että oot
oot saapunut karhun näkökenttä, että se pystyy havaitsemaan ihmisen, niin silloin sitä kyllä viiän. Että se ei tota, ne tilanteet on semmoisia, että silloin ei tarvitse paljon rasahuksia kuulua eikä haista, kun jos karhu pystyy näkemällä erottamaan, niin se on kyllä äärimmäisen nopea se. Silloin oot, tota, niin, silloin oot karhun mielestä liian lähellä, että silloin se on semmoinen selkeästi semmoinen tota, semmoinen etäisyys, että se laukassa ja karhussa joko pakenemisen tai hyökkäyksen ja tota, useimmiten kuitenkin pakenemisen. Se voi olla, että kun se sääkähtää ukko, niin se saattaa kussata ja juoksua etuviistosta vaikka ohi mennessään, mutta tota, tavallisesti se kyllä lähtee ihan suoraan pois, pois tota sen, kun se on nähnyt miehen. Karhuthan liikkuu tietenkin iltahämärissä ja aamuhämärissä eniten. Ruotsalaiset on joskus tutkineet, että karhu nukkuu ihan pimmeessä aikana, niin pimmeimmän yön aikana, niin vuorokauden syvimmät unet, mutta tuota, kuitenkin harvemmin karhut ovat tämän päivän valossa. Niin kun liikutte karhumailla kirkkaalla päivän valolla, niin todennäköisyys törmätä karhu on melkoisen matala, jos se on pieni jo muutenkin. Tyypillisin aika törmätä karhuun on kevät aika, silloin kun nuoret karhut liikkuu ja karhut liikkuu kiiman puolesta paljon. Nythän alkaa marja-aika tässä tulemaan, niin karhujen liike vähenee selvästi ja karhut asettuu. Kiimakin on takana päätty. Nythän ne kuleksii noita mustikkamaita pitkiä pilskelille tuolla soilla, että nythän niitä vähemmän nähdään tuota, niin, tiestellä ja ihan sattumalla. Sattumalta. Summa summarum, pidät ääntä, haiset ja liikut päivän valossa, niin oot aika pitkällä. Sitten jos törmäät karhuun, peruuta paikalta pois. Ja pidä ääntä, tarvittaessa kokkele komentaa. Jos mikään näistä ei auta ja karhu on päättänyt sinut syyvä, niin se tulee kyllä. Sä näet kyllä sille asialle maahan mitta, heittävän maahan ja kuvaan viimeiseen asti, niin ainakin jälkipolville helvetin hyviä kuvia ja ikimuistainen perintöjä tehtävänä. Se on paras vinkki tähän asiaan. Karhun kohtamisista ei kannata tehdä itselleen suurempaa draamaa kuin ne on. Siellä kun ei mahaan mitään, ne tapahtuu semmoisina niin kuin ne tapahtuu. Että tuolla kylätiellä, miksi siellä uskaltaa ihmiset liikkuu? Se joka ikinen auto voi olla rattijuoppa, mikä tulee vastaan ja voi ajaa päälle. Taikka rekasta saattaa niitä kivi keskelle ohta ja kuoli. Taikka liukastut. Käynyt risteyksestä, niin joku ajaa sun kylykkeen. Ne karhujen kanssa ne huonot kohtaamiset on tavallisesti niitä vetäytystilanteita, jossa ammuttaa huonosti ja karhu on haavoittunut, jolloin se on ihan helvetin vaarallinen. Tai voi olla helvetin vaarallinen. Ja sitten muuten yleisimpiä riskitilanteita karhujen kanssa ovat ne tilanteet, jossa esimerkiksi metäytyskoira vaikka laukassee sen, että se menee joko härkkimmän pesälle, taikka sitten pölläyttää emäkarhun josta pusikosta ja koira pakenee ihmisen luokseen ja karhu tulloo perässä. Ja sitten vaikka joku uhkaava tilanne tulisikin, ei siihen välttämättä liity dramatiikkaa niin hirveästi aina. Että pitää muistaa, ne tilanteet on niin harvinaisia, että jos teille kohdalle niitä sattuu, niin elekkä olko niissä kauhuissaan. Ottakaa ne siunnauksena, ei mehtä näytä karhua ihan kaikille. Se ei todellakaan näytä karhua kaikille. Että jos näette maastossa karhu, niin muistakaa olla kiitollisia, se on todella harvinaista. Tämä on minun paras opetus tässä asiassa. Viimeisen videon jälkeen joku toivo, että tekisin metäytystilanteesta karhun käyttäytymisestä samanlaisia videoita. No en tee. En ole niin ansioitunut karhun metäytyksessä, kun olen ampunut ikinä ensimmäistäkään karhu. Että tuota, iliikkeisiin ruveta semmoista tekemään, koska tämä maa on niitä karhun kaatajia täynnä. Tehkö ne niitä videoita karhuista ja karhujen käyttäytymistä, sitä vastoin voin puhua hyvinkin paljon, koska karhu on minulle niin tärkeä eläin ja on antanut mulle elämässä niin paljon. Minun tarkoitus on se, että lisäisin tietämystä karhuista ja vähentäisin pelekkoa, mikä karhuihin kohdistuu. Se on tarkoitus. Tarkoitus näillä videoilla. Luonnonsuojelija ja karhumiehen erosta joku puhui jossain, oli kiinnittänyt huomioon jo minun edellisessä videossa. Luonnonsuojelijan kohdalla olisi ollut sitaatit, mutta se ei näkynyt siinä videossa. Mie en tuota, ota karhumiehiin enkä luonnonsuojelijoihin kantaa, kun minä en kuulu kumpiinkaan nykyaikaisiin luonnonsuojelijoihin enkä karhumiehiin. Nykyaikaiset karhumiehet, minä en oikein tiedä mikä se on. Jos puhutaan karhun pyytäjistä, niin tuota, suurimmalta osalta kun otetaan pyssyt ja koirat pois, niin eipä niitä kiinnosta se karhu paskan verta. Tätäkin asiaa voi jokainen miettiä mielessä, että tuota, että tota, miksi se oma suhtautuminen siihen karhuun ja sen karhun pyytämiseen niin fanaattinen on. Olin ennen joskus
muutamia vuosia sitten niin vielä itsekin hyvin innokas siihen ja olisin tehnyt vaikka mitä, että olisin joskus saanut ammuttua edes yhden karhun, mutta nykyisin sille ei mulle mitään merkitystä. Mulla on karhuihin erilainen suhde ja siihen ei välttämättä liity se. Saatan ampua joskus, jos tulisi tilanne, mutta enpä usko sitä ikinä tapahtuvan. Mutta karhujen parissa puuhastelen. Tämä on mukavampaa tämä karhuharrastus tämmöisenä ja tämä karhuelämäntapa, kun tämä jatkuu läpi sulamaan kauan. Että tämä ei ole sidoksissa pyyntiaikkoihin eikä pyyntiluppiin. Jos tykkäsitte taas, jos piditte videoa tarpeellisena, jos asia oli hyvä, kommentoikaa, tykätkää, jakakaa karhupelkoisille kavereille kaikille tätä videoa ja kaikille muillekin. Videoita tulee lisää, karhusta vielä ehkä joku. Sitten minä olen suunnitellut semmoista, että minä rupesin tekemään semmoisia pätkiä, missä minä esittelen valokuvia ja kerron tarinoita niistä, mikä niihin kuvan tilanteisiin on johtanut ja mitä siinä kuvissa tapahtuu. Monia muitakin aiheita on mielessä. Mutta odotellessa, käykää tykkäämässä erä- ja luontokuvaus Tuomo Turusesta Facebookissa ja sitten Instasta löydätte Tuomo Turunen. Tilatkaa tätä YouTube-kanavaa tietenkin paljon. Mitä enemmän tilauksia ja mitä enemmän katselukertoja, sitä suurempi innostus on tehdä kaikkia näitä juttuja. Tietenkin jos on ihan paskoja, niin elekkää tykätkö, elekkää tilaatko. Toivon tietenkin toisin. Olette loistavia. Kiitoksia. Palataan asiaan. Heippa!